Mikko Sivolinna, ICT-alan yrittäjä Pukkilasta. Me toimitaan pääkaupunkiseudulla, eli meidän toimialue on Suomi, ja sen lisäksi Baltiassa, Ruotsissa ja Norjassa. Siinä on tietysti se, että meillä on iso laaja sisämarkkina, joka niin kuin lähtökohtaisesti antaa aivan toisenlaisen mahdollisuuden lähteä tuottamaan palveluita ja tuotteita. Ja sitten tietysti se, että meillä on yhteinen valuutta, se valuutan vakaus ja korkotaso on pysynyt todella matalana, on pystynyt investoimaan ja sitten se, että koron tiedetään pysyvän matalana, niin se antaa sitten turvaa tulevaisuuteen. Tietysti paljon muitakin asioita. Niin, hyvä kansalainen, ilman muuta nyt on mahdollisuus vaikuttaa siihen, minkälainen Suomi on jatkossa. Ja se käy pitkälti sitä kautta, että lähdet vaaleissa äänestämään, löydät sen oman ehdokkaan mielellään yrittäjyyttä tukevan ehdokkaan ja annat hänelle äänesi. Se kannattaa varmasti.